Hei vaan sinne kuvaruuteen toiselle puolelle. Kiva nähdä, että siellä on jo ihmisiä. Taas pieni hetki tähän alkuun, niin jaan tämän live-lähetyksen tuonne Facebook-sivuilleni, niin päästään sitten aloittamaan tämä kesäkuun kiviennuste ja katsotaan, että mitä kaikkea meillä onkaan eessä nyt kesäkuun energioiden myötä. Mutta katsotaan, kun mä löydän itseni täältä. Tuolta pieni hetki vaan. Noin. Ja saadaan tää tuonne Facebookin sivuille. Tässä menee aina pieni tovi, kun tämän tänne saa siirrettyä. Vielä ei ole tämmöistä teknistä assistenttia, joka olisi tässä vieressä hoitamassa näitä tämmöisiä teknisiä jakoja ja kaikkea vastaavia. Niin laitetaan tänne kesäkuun kivi. Sitten live-lähetys. Ja laitetaan linkki tänne vielä perään. Ja varmistetaan, että se näkyy varmasti tällä sivuilla. Noin. Ja jälleen kerran, tosiaan aivan ensimmäisenä tervetuloa mukaan tähän live-lähetykseen ja taas kerran tuon esiin, että jos jossain vaiheessa tulee äänen kanssa jotain ongelmia, niin laittakaa kommenttikenttää, ettei kuulu kunnolla. Tässä muutaman kerran ollut sille, että olen ollut liian lähellä mikkiä ja se on aiheuttanut sitten sen, että tuo tietokoneen mikrofoni särisee, niin jos jotain vastaavaa ongelmaa tulee vielä eteen vaikka tämän live-lähetyksen aikana, niin laittakaa vaan viestejä. Ja tosiaan, mitä ikinä haluattekaan kommentoida tai kysyä tässä samalla, kun tuon tätä kesäkuun energiaa esiin, niin laittakaa ihmeessä kommentteja tuonne chattiin ja kommenttikenttään, niin jossain vaiheessa sitten, kun pidän tauon tai siirryn aiheessa toiseen tai ehkä mahdollisesti vasta sitten tämän lähetyksen loppupuolella rupean käymään läpi, että mitä kaikkia ajatuksia te olette nostanut sinne esiin. Tämä sen takia, että välttämättä en lopeta sitä flowta, jossa olen juuri sillä hetkellä, koska asiat tuodaan minulle hyvin vahvasti niin kuin siinä hetkessä, jossa olen, niin tämän vuoksi en välttämättä, jos pysähdyn katsomaan jotain tiettyä kysymystä tai kommenttia, niin saattaa olla, että myös tuo flow pysähtyy ja sen jälkeen saattaa olla sitten vähän haasteellisempi päästä taas siihen aiheeseen käsiksi, josta juuri olen puhumassa. Ja tämä on tosiaan tämä kesäkuun alku ollut omalla kohdallani hyvin tämmöinen erikoinen aloitus. Tänä päivänäkin minulla on ollut täydellinen, melkein voisi sanoa sekuntiaikataulu, että olen kerennyt tekemään kaiken juuri ennen nyt tätä live-lähetyksen alkua. Ja se on tosi erikoista, koska periaatteessa olen lomautettu omasta perustyöstäni, mutta olen tietenkin siinä mielessä ollut onnekas, että olen isossa organisaatiossa töissä, joten olen päässyt tekemään sitten tämmöisiä hukivuoroja siellä täällä. Mutta tämä tietynlainen irrallisuus ja nyt niin kuin eri paikoissa työvuorojen tekeminen
tuo semmoisen oman haasteensa elämään mukaan ja tavallaan tuo semmoista ylimääräistä liikettä ja ylimääräistä työstöä ja ylimääräistä tsemppausta itselle, jotta pääsee ne päivät sujuvasti läpi eteenpäin. Ja jos jossain vaiheessa tuntuu siltä, että itselläni ajatukset katkeaa tai sekoilen sanoissani, niin se on yksi ja ainoastaan sen vuoksi, koska tämä päivä on ollut niin totaalisen täynnä kaiken muusta tapahtumaa ja pitkästä aikaa piti ihan pääasiat kirjoittaa alas. Yleensä niin kuin pystyn ihan helposti vaan kertomaan ja tuomaan esiin kuukauden energia tai tarina, joka tulee mieleen, mutta nyt oli pakko laittaa pääkohdat alas, koska huomasin, että toistelin niitä yhä uudestaan ja yhä uudestaan päivän aikana mielessäni. Ja tällä tavoin yritin muistella, että kunhan muistan nämä pari pääkohtaa, niin sitten kaikki menee hyvin. Mutta loppujen lopuksi päätin sitten, koska aina sieltä meinasi yksi unohtua, niin päätin, että nyt mä kirjoitan ne alas, niin sitten mä ainakin varmasti muistan ne kertoa kaikki. Ja tosiaan siellä alkaa jonkin verran olemaan jo ihmisiä linjoilla ja aivan ensimmäisenä haluan toivottaa teidät sydämellisesti tervetulleeksi tähän kesäkuun kiviennusteen pariin. Ja nyt kun olen tässä live-tilassa, live-lähetyksessä, niin en aina muista, että tämä jakautuu aika laajasti tuonne joka paikkaan, niin teille, jotka ette ole aikaisemmin kuunnelleet minua ja ette tiedä, kuka minä olen, niin minun nimeni on Reija Lammi ja olen tämmöisen sydämen saaga-konseptin kehittelijä ja tutkiskelija. Täytyy sanoa tutkiskelija, koska tämä esiluomani konsepti ja tämä symboli, sydämen saaga-symboli on tämmöinen elävä symboli, josta opin itsekin uusia asioita koko ajan lisää. Edesmennyt toukokuu ja tämä kesäkuu. Täytyy sanoa, että olen pitkästä aikaa omassa elämässäni sellaisessa tilanteessa, tai sanotaan jälleen kerran, mutta tästä edellisestä ajasta on jo hetken aikaa. Taisi tapahtua 2014, kun olin vähän samanlaisessa tilassa, eli minut on jälleen kerran tiputettu jaloilleni, annettu täysin uusia oivalluksia omasta itsestäni, omasta työstäni, sydämen saaga symboliikasta, kaikista niistä mahdollisuuksista, joita meillä on ihmisinä täällä maan päällä. Ja se on tipauttanut minut tällaiseen tietynlaiseen tyhjiöön. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä käyn läpi kaikkea sitä, mitä olen oppinut tähän mennessä. Käyn läpi kaikkea sitä, mitä olen puhunut eteenpäin ja teille kaikille kuuntelijoille tähän mennessä. Ja tutkin, että miten paljon tämä uusi oivallus ja uusi tietoisuus tulee muuttamaan. Tarviiko sen muuttaa mitä vai tuleeko se vaan syventämään sitä, mitä olen jo antanut esiin. Tämä sen vuoksi, koska me toimimme aina jokaisessa hetkessä sen tietoisuuden mukaan, joka meillä on tuolla hetkellä. Ja sitten kun on aika siirtyä seuraavaan tietoisuuteen, niin periaatteessa kaikki se, mitä aikaisemmin olet luullut tietäväsi, sanotaan näin, niin
niin se saattaa olla, että joudut ehkä tekemään jonkinlaisia korjausliikkeitä jossain vaiheessa. Mutta tällä hetkellä kaikki se, mitä olen käynyt läpi ja mitä olen oman mieleni sisällä pohtinut näissä toukokuun uusista oivalluksista omaa itseäni kohtaan ja sydämen saakaa kohtaan, niin tällä hetkellä kaikki nuo, mitä olen aikaisemmin puhunut, niin on saanut ainoastaan vaan semmoisen syvemmän merkityksen itselleen. Ja ehkä joitain asioita tulen tulevaisuudessa hieman selkeyttämään ja tuomaan erilaisia asioita sitten esiin, että millaisen syväluotaavan ymmärryksen olen saanut sydämen saakasta, mutta tässä sydämen saaka konseptistani. Mutta kerron siitä toisella kerralla, koska tämän live-lähetyksen tarkoitus ei ole käydä sitä asiaa läpi, vaan nyt keskitytään kesäkuun energioihin ja tosiaan silloin viime vuoden lopulla, kun kanavoin nämä tämän vuoden kivet, niin kesäkuun teemaksi tuli runsauden näkeminen. Ja kesäkuun kiveksi tuli tällainen ihana kultainen sitriini. Ja tähän kesäkuuhun liittyy muutama semmoinen pääteema, jotka haluaisin nostaa esiin. Ja se, että teemaksi tuli tämmöinen runsauden näkeminen, niin uskon, että tässä alkuvuoden aikana me ollaan päästy aika hyvin oivalluksiin siitä, millaisia kaikenlaisia lahjoja me kannamme mukanamme ja millaisia erilaisia mahdollisuuksia, todellisia mahdollisuuksia meillä on elämässämme, jos vain rohkenemme lähteä sisäisiä mielikuviamme kohden. Eli tavallaan se, mitä me näemme ja tunnemme ja koemme siellä omassa sydämessämme, niin se, jotta osaammeko tuoda sen omaan elämäämme mukaan, niin se on ehkä nyt tämän ajan haaste. Ja olen aina aikaisemminkin tuonut esiin tämän, että näen tämän meidän vuoden, tämän 12 kuukautta jakautuvan tähän ensimmäiseen kuuden kuukauden osaan ja sitten tuohon seuraavaan kuuden kuukauden osaan. Ja tämä ensimmäinen kuusi kuukautta edustaa meille aina jo semmoista niin kuin itsemme oivaltamista ja omien mahdollisuuksiemme oivaltamista. Ja se seuraavat kuusi kuukautta on aina niiden meidän omien oivallusten kokeilua konkreettisessa muodossa. Ja näin ollen sitriini, joka kuvastaa ihana kellertävä sitriini, joka kuvastaa runsautta ja omien mielihalujemme manifestoitumista konkreettiseen muotoon, niin en puhu nyt sellaisesta manifestoimisesta, että toivoisimme jotain itsemme ulkopuolista asiaa itsellemme. Tämä voi hyvin tapahtua nyt kesäkuun aikana, koska sitriini on tunnetusti tämmöinen rahamagneetti, mutta puhun enemmänkin nyt siitä ymmärryksestä, että
olette nähneet jotain näiden alkukuukausien aikana, te olette nähneet jotain siellä itsenne sisällä. Ja tämä kesäkuu tulee antamaan teille hieman kuin vahvistuksen vielä siitä, hieman kuin olette ehkä alkuvuodesta lähtien se, mikä ajatus siellä on syntynyt siellä teidän sydämessä, niin se on ollut ehkä semmoista pientä pohdintaa ainoastaan, että olisiko se mahdollista ja olisiko minusta siihen ja mitenköhän sen saisi toteutumaan ja voisikohan sitä lähteä niin kuin viemään eteenpäin. Ja tämä on ollut niin kuin tämä alkuvuoden tarkoitus herätellä sinussa esiin sitä jotain, joka on kumpuamassa täältä omasta sydämestäsi ulos ja ulospäin. Ja tavallaan kesäkuu ja tämä ihana aurinkoenergia, josta olemme saaneet nyt nauttia, niin tämä antaa meille nyt tietynlaisen vahvistuksen sille, mitä olemme pohtineet viimeisten kuukausien aikana. Niitä asioita, erityisesti niitä ihania, mieltä ylentäviä, iloa tuottavia asioita, jotka todella ruokkivat sitä meidän omaa sydäntilaa, niin kaikki tällaiset ajatukset ja kaikki tällaiset aikomukset viedä elämässäsi sellaisia asioita eteenpäin, jotka tulevat tuottamaan sinulle iloa, niin sitriini tukee sitä kaikin mahdollisin tavoin nyt tässä kuukaudessa. Ja sitriinillä on yksi sellainen ihana ominaisuus tämän manifestaation myötä. Eli se, että me emme manifestoi niin sanotusti mitään ulkoisia asioita haluamalla jotain ulkoisia asioita itsellemme, vaan haluaisin, että ajattelette itseänne hieman kuin tällaisena kimaltelevana ja sädehtivänä ja luokseen houkuttelevana kivenä. Sitriinin upea olomuoto on sellainen, joka yleensä saa ihmiset hankkimaan tämän kiven itselleen. Se on vastustamattoman ihanan näköinen. Ja siinä on jotain sellaista, joka hyvin vahvasti usein vetää meitä puoleensa. Ja haluaisin, että ajattelisitte itseänne nyt tällaisena sitriinikivenä, jonain sellaisena, joka on yhtäkkiä oivaltanut sen oman sisäisen kauneutensa ja sen oman sisäisen runsautensa ja kaikki ne mahdollisuudet, mitä maailmassa on ympärilläsi, jos vain lähdet jotain tällaista mahdollisuutta kohden. Ja sitriini, kun se on tällainen ihana, lumoava, sädehtivä kivi, niin se kertoo myös tämän kiven semmoisista mielialaa nostattavista energioista. Ja sitriinin äärellä on vaikea olla allapäin, koska sitriini kantaa mukanaan sellaista tietynlaista aurinkoenergiaa, joka tuo sen auringon sydämeemme ja auttaa meitä sädehtimään sisältä ulospäin. Ja tämä meidän olemuksemme sädehtiminen ja se hyvä olo, joka meistä kumpuaa eteenpäin, niin se on se asia sitten, joka houkuttelee meidän ympäristöön sellaisia ihmisiä, jotka viehättyvät meistä.
Ja usein silloin, kun tämä sisäinen hyvä olo on semmoista aitoa hyvää oloa, niin silloin me houkuttelemme myös usein aitoja ihmisiä luoksemme, koska saattaa olla, että tämä meidän kimaltelo ja sädehdintä, että se houkuttelee luokseen myös tämmöisiä kokeilijoita. Mutta sinulla on niin kuin kyky tässä kuussa tunnistaa tällaiset väärät tiet, koska sinulla on semmoinen hieman kuin sydämeen asetettu kompassi nyt tässä kuussa, joka näyttää sinulle tietynlaisen tien eteenpäin. Voisi sanoa melkein, että sydämesi tietää, mihin suuntaan sinun pitäisi nyt kulkea. Ja kun tunnistat tällaisia asioita, tilanteita tai ihmisiä omasta elämästäsi, joiden tiedät ehkä tuovan vain hetkellisesti jotain pientä jännitystä ja ilon aihetta elämääsi, niin ehkä nämä menneet kuukaudet nyt tavallaan ovat näyttäneet meille niin vahvasti sen, mitkä asiat ovat meille tärkeitä, että me emme enää lähde mukaan kaikenlaisiin kimalteleviin tilaisuuksiin, vaan tavallaan meillä on kyky tunnistaa nyt ne asiat, jotka ovat tällaisia tasapainoisia, pitkäaikaisia, jotka tuottavat meille hyvää oloa hyvin moneksi kuukaudeksi eteenpäin tai hyvin moniksi vuosiksi eteenpäin. Jollain tasolla me varmaan etsimme tällä hetkellä nyt sellaisia asioita, jotka todella tuottavat jotain hyvää oloa itsellemme. Ja vaikka olisimme nyt niin kuin tämän menneiden kuukausien jäljiltä, vaikka olisimme hieman alamaissa, niin sitriinin energia, jos haluatte pientä nostatusta omaan elämäänne, niin sitriinin energia on tässä loistava energia nostamaan sitä omaa vireystasoasi ja tuomaan sitä selkeyttä sinne omaan sydämeesi ja tavallaan antaen sinulle semmoista sisäistä inspiraatiota lähteä kohden sellaisia asioita, jotka todella tuottavat sinulle iloa. Joo. Täällä juuri sitä tarvitsemme tässä maailman tilanteessa, aitoja ihmisiä sydämessä, kyllä. Ja tämä on nyt se kesäkuun teema ja erityisesti varmaan tämä liittyy tähän kesäkuuhun juuri nyt, kun erilaiset paikat ovat avautumassa ja ihmiset pääsee taas hieman vapaammin liikkumaan ja tämän myötä myös me tulemme kohtaamaan pitkästä aikaa taas enemmän ihmisiä ja erilaisia ihmisiä, meille outoja ihmisiä. Niin tämä on tämmöistä hyvää harjoitusta nyt niin kuin testata itsessämme sitä, miten hyvin tunnistamme eri ihmisistä asioita, erilaisia asioita. Miten ihmiset käyttäytyvät sinua kohtaan ja millaisia viestejä he antavat sinulle omalla käytöksellään. Ja tämä tulee olemaan sellainen asia, jonka sinä tulet tunnistamaan, koska uskokaa tai älkää, niin näiden viimeisten kuukausien aikana, kun olemme viettäneet niin paljon aikaa eristyksissä, niin meille on kehittynyt ihan uudenlainen herkkyys
aistia erilaisia asioita ympäriltämme. Eli tämä oli se sitriinin ja kesäkuun ensimmäinen ehkä semmoinen vahvin pohjaviesti. Eli se, että me näkisimme sen runsauden ja tunnistaisimme sen aidon sydämemme halun ja ne aidot ihmiset ja aidot tilanteet, jotka todella tuottavat sitä hyvää oloa itsellemme. Tämä on tämä kesäkuun teema, nähdä ja tunnistaa runsautta niin ympärillämme kuin oman itsemme sisällä myös. Ja toisena teemana liittyen hieman tähän aitouteen, niin halusin nostaa esiin tämmöisen astrologin puolelta tulleen teeman, jonka sattumalta luin. Astrologia ei ole minulle ihan täysin tuttua, mutta tämä teksti jostain syystä särähti korvaani ja heti toi semmoisen hyvän oivalluksen tähän kesäkuuhun ja näihin aitouden elementteihin. Eli meillä on tämän vuoden aikana, tässä alkuvuoden aikana, on ollut ja tulee olemaan tällaista kolme vahvaa Venuksen ja Marsin yhtymää. Ensimmäinen oli tammikuun aikana, joten voitte kohta, kun kerron, mitä nämä merkitsee, niin voitte palata sinne tammikuulle miettimään, että oliko tuolla tammikuussa jotain sellaisia elementtejä, jotka tunnistaisitte. Ja toinen tämmöinen Venuksen ja Marsin yhtymä on sitten tässä kesäkuussa ja seuraava on sitten syyskuussa. Joten meillä on kolme tällaista tietynlaista sykliä nyt tässä vuoden alussa ennen kuin syksy pääsee sitten pyörähtämään kunnolla käyntiin. Ja Venus edustaa meille aitoa rakkautta. Venus edustaa rakkauden energioita. Ja Mars edustaa taas intohimoa ja tämmöisiä, melkein voi sanoa niin kuin tällaisia, mikä se sana on? Haluja, jotka ovat niin kuin liian voimakkaita. Eli tavallaan silloin, kun olemme liian siellä intohimon syövereissä, niin saattaa olla, että hieman liian nopeasti, hieman kuin semmoisen räjähdysmäisen nopeasti reagoimme tilanteisiin ja saatamme kohdata jonkin ihanan asian, joka juuri tuolla hetkellä sytyttää sen meidän sydämemme liekin ja sisäisen palon. Ja sen tietynlaisen niin kuin valtavan sisäisen draivin myötä lähdemme tavoittelemaan tuota asiaa. Ja joskus saattaa olla, että siitä intohimon kohteessa tulee meille hieman kuin pakkomielle. Ja meille voi tulla sellainen tunne, että meidän täytyy saada tuo asia elämäämme jollain tavoin mukaan, tai muuten me emme tunne itseämme kokonaisiksi. Ja tähän tietynlaiseen Marsin energiaan liittyy se, jos ajatellaan rakkauden näkökulmasta, niin liittyy tämä asetelma siitä aitoudesta. Eli jotta osaisimme katsoa kaikkia mahdollisia eteemme tuotuja tilanteita sieltä lempeän rakkauden ja tasapainoisen rakkauden näkökulmasta käsin. Ja tämä ei pelkästään tarkoita parisuhteita, vaikka se hyvin vahvasti siihen viittaa. Ja varsinkin nyt, kun kesä on alkamassa ja tällaiset kelit tuovat ihmisiä paljon ulos ja erilaiset paikat ovat aukeamassa, niin
ihmisillä voi olla tämmöinen valtava halu yhdistyä jälleen. Ja se voi aiheuttaa tämmöisiä äkkiromansseja, yhden illan romansseja tai muutaman viikon romansseja ihan siitä pelkästä intohimon palosta. Mutta tämä ei tarkoita pelkästään parisuhteita, vaan tämä voi tarkoittaa myös eteesi tuotuja projekteja, erilaisia uusia intohimon kohteita, jotka jollain tavoin sytyttää sen oman sisäisen palosi. Se voi olla uusi aihealue, josta et ole aikaisemmin kuullut ja haluat sukeltaa päätä pahkaa sinne mukaan. Ja voi olla joku uusi koulutus, johon haluat heti ilmoittautua mukaan ja mitä tahansa tällaisia, niin kuin, joita mahdollisuuksia, joita esitellään sinulle esiin ja jotka heti tuntuvat todella hyvältä. Niin kesäkuu pyytää meiltä tietynlaista malttia, tietynlaista sitä todellista aitoa sydämemme näkökykyä, jotta pystyisimme arvioimaan, mitkä eteemme tuodut tilanteet ovat todella niitä tilanteita, jotka toisivat meille sitä tasapainoa ja sitä pitkäaikaista iloa. Ei niitä valtavia intohimon räjähdyksiä, hyvin nopeita ja äkkinäisiä, jotka monesti myös sitten lopahtavat hyvin nopeasti, vaan sitriini haluaa muistuttaa meitä nyt tässä kesäkuun aikana, että muistaisimme tarkastella noita eteemme tuotuja asioita siitä näkökulmasta, että miten kestäviä ne ovat. Onko niissä asioissa, joita eteesi tulee nyt ja joihin yhtäkkiä huomaat, että sisältäsi nousee semmoinen valtava intohimo esiin tuota asiaa kohtaan tai henkilöä kohtaan tai mahdollisuutta kohtaan, niin haluan, jotta miettisit sitä ensin hetken aikaa, että onko tämä todella sellaista, joka toisi minulle pitkäksi aikaa hyvää oloa vai onko tämä vaan tällaista hetken huomaa, yhden illan huomaa, joka mahdollisesti sitten lopahtaa heti sen suuren alkusysäyksen jälkeen. Tällainen asetelma meillä on nyt tässä kesäkuussa, ja jos palaatte omassa elämässänne tuonne tammikuuhun, niin sieltä saattaa löytyä jotain viitteitä tällaisiin samanlaisiin energioihin. Ja muistutuksena vielä tulevaisuuteen, niin syyskuussa tulee olemaan vielä yksi tällainen jakso, jossa vaakakuppiin laitetaan aito rakkaus ja sitten se meidän hyvin räväkkä intohimo, joka saattaa nousta hyvin vahvasti ja nopeasti esiin, mutta joka myös usein sammuu yhtä nopeasti. Niin kumpaa haluat siihen omaan elämääsi mukaan? Haluatko sitä jatkuvaa, ihanaa, tasapainoista, hyvää oloa, iloa, turvallisuutta, mitä rakkaus tuo mukanaan? Vai etsitkö niitä seikkailuja, niitä kutkuttavia tilanteita ja salamyhkäisyyttä ja spontaaniutta? Ja toki nämä voi yhdistää myös, mikään ei sano, että nämä kaksi eivät voisi lyöttäytyä yhteen. Se olisi se kaikista paras mahdollinen aspekti, jos tällaisen yhtälön pystyy luomaan johonkin eteesi tulevaan tilanteeseen. Mutta aika moni varmasti tulee tasapainottelemaan näiden kahden ääripään välillä. Eli sen syvän todellisen rakkauden välillä, kuin myös sitten sen nopeasti palavan liekin välillä. Ja uskon, että tämä kesäkuun rakkauden oivaltaminen ja runsauden oivaltaminen, sen
pitkäaikaisen runsauden oivaltaminen, niin se tulee mahdollistamaan sinulle aivan uudenlaisia asioita elämääsi, jos maltat pitää kiinni siitä omasta halustasi kokea aitoa iloa, kokea aitoja tilanteita, kokea aitoja ihmisiä, saada aitoja kokemuksia erilaisissa tilanteissa. Tulet kyllä tunnistamaan aika nopeasti sitten sen, että oliko tuo tilanne, oliko tuo henkilö tai mahdollisuus, oliko se oikeasti tarkoitettu sinulle tai ei. Jos se lopahtaa melkein heti alun jälkeen, niin silloin tiedät, että tässä ei ollut kyse vielä siitä aidosta sydäntunteesta, mitä kohden meitä nyt ohjataan omassa elämässämme. Ja kolmas aspekti liittyy tähän ihanaan sitriiniin. Eiliseltään, kun hetken aikaa hiljennyin tämän kiven äärelle, niin katsotaan, näettekö, tämä kivi napsahti yhtäkkiä kahtia. Tai ei aivan kahtia, vaan tässä lähti tämmöinen niin kuin pyrstöosa, voisi sanoa. Ja se ajatus, mikä minulle tuli heti ensimmäisenä mieleen, kun täältä lähti tämä pieni osa täältä pyrstöstä niin sanotusti irti, niin aivan ensimmäinen mielikuva, joka nousi minulle mieleen tuolla hetkellä, niin minulle näytettiin vene, joka on keskellä vesistöä. Ja tuosta veneestä tippuu se peräsin, se joka ohjaa tuota venettä johonkin suuntaan. Ja uskon, että tämä symboliikka, se, että me menetämme omasta veneestämme nyt kesäkuun aikana sen peräsinen, se, joka vie meitä eteenpäin johonkin tiettyyn suuntaan, niin uskon, että se liittyy ensinnäkin siihen, että meidän on tarkoitus nyt antautua niille aallokoille, ihanalle pienelle kesäaallokolle, ei millekään isolle myrskoaallokolle, vaan sille ihanalle pienelle kesäaallokolle, joka liplattaa ja vie venettä hitaasti eteenpäin, juuri siihen suuntaan, mihin tuo aallokko on kulkemassa. Ja toinen ajatus, mikä minulle tästä tuli, oli se, että sinun elämässäsi tai meidän elämässämme on saattanut olla jokin voima, jokin taho. On se ollut uskomus, jokin meidän oma sisäinen aikomus, joka meillä on ollut sisällämme ohjaamassa meitä johonkin tiettyyn suuntaan. Meillä on saattanut olla jokin päämäärä, jota kohden olemme olleet kulkemassa. Ja kesäkuu pyytää meitä nyt antautumaan sille ihanalle, lempeälle kesäjärven aallokolle ilman sitä ohjainta. Se jokin, joka on tällä hetkellä ollut meillä se eteenpäin työtävä energia, joku taho, joku sisäinen ajatuksemme tai mikä tahansa se on elämässämme ollutkaan, on se ollut puoliso, työpaikka, joku unelmamme,
joku uskomuksemme, oma harrastuksemme, uramme, mikä tahansa se onkaan, josta lähtee nyt jokin tärkeä osa irralleen, erilleen ja aiheuttaa sen, että me emme voikaan enää ohjata omaa kulkuamme eteenpäin. Ja joillekin tämä voi tuntua hieman pelottavalta. Sallia ja antautua tällä tavoin virtojen vietäväksi, varsinkin kun ympärillä on valtava määrä vain vettä, eikä näkyvissä ole mitään selkeää päämäärää, mitä kohden olisit kulkemassa. Ja tällä tavoin antautumalla nyt siihen elämän virtaan, voit oikeasti menettää nyt jotain. Et ehkä välttämättä täysin kokonaan pois elämästäsi, mutta jokin, joka on ollut semmoinen tärkeä ohjain omalle elämällesi, niin se irtautuu omasta elämästäsi. Ja sinusta voi tuntua, että apua, miten pääsen täältä rantaan, nyt kun se ohjain, joka on vienyt minua eteenpäin, joka veisi minut sinne päämäärään, sinne jonne minun pitäisikin päästä, niin nyt kun se on uponnut ja irronnut tuonne veteen, niin miten minä pääsen eteenpäin? Ja tämä voi olla todella turhauttava tunne, mutta jos uskallamme päästää irti niistä ajatuksistamme ja niistä huolistamme ja peloistamme tulevaisuutta kohtaan, niin ei mene aikaakaan, kun otat hieman rennomman asennon tuolla veneessä ja alat seurailemaan ehkä puuta pilviä taivaalla, tai alat kuuntelemaan hieman tarkemmin tuota ihanaa veden liplatusta tuohon veneen kylkeen. Ja yhtäkkiä saatat huomatakin, että hitsi, että tämähän onkin aika nautinnollista olla vain täällä veneessä ja kellua tämän veneen mukana eteenpäin. Ja se, että sinulta viedään tämä peräsin ja jäät hieman kuin oman onnesi nojaan sinne veden päälle, niin se opettaa meille nyt sitä elämään luottamista. Ja tämä saattaa joidenkin kohdalla merkitäkin ehkä sitä, että elämältä jokin aikaisemmin perustana ollut asia murenee täysin ja joudumme hieman kuin tyhjän päälle. Ja tällä tavoin, kun meillä ei ole mahdollisuus ohjata itse sitä omaa elämäämme eteenpäin, niin emme voi mitään muuta kuin antautua tuon veneen vietäväksi, koska emme näe missään ympärillämme rantaa, mihin me voisimme lähteä uimaan, koska tämä on varmaan se ensimmäinen ajatus, mikä meille itsellemme tulee, että miten minä pääsen rantaan nyt, kun minulla ei ole mitään ohjainta, millä pääsen eteenpäin. Ja tämä tulee olemaan meille varmaan semmoinen suuri luottamuksen kokemus tässä kesäkuun aikana, ja on hyvin mielenkiintoista nähdä, millaiseksi se muodostuu kunkin ihmisen elämässä. Millaisen veneen sisään me joudumme niin sanotusti? Mitä se tulee olemaankaan omalla kohdallamme? Se, että yhtäkkiä olemme tilanteessa, jossa emme voi itse
millään tavoin ohjata elämäämme eteenpäin, vaan voimme ainoastaan luottaa siihen, että aikanaan tuo vene kulkeutuu aaltojen mukana juuri oikeaan paikkaan. Ja sillä aikaa, kun emme voi tehdä mitään, niin symbolisesti jo varmaan ymmärrätte, että meidän on ihan turha alkaa panikoimaan tuolla veneessä keskellä tuota vesistöä, missä ei näy mitään rantoja missään. Ainut asia, minkä voimme tehdä, on rentoutua tuohon hetkeen, antautua sille veden eteenpäin viemiselle ja nauttia tästä hetkestä, kun niin sanotusti kerrankin elämässämme meille on sallittu tällainen hetki, että meidän ei tarvitse tehdä mitään, emmekä me voi tehdä mitään muuta kuin nauttia siitä hetkestä, joka eteemme on luotu. Mutta kuten sanoin, niin joidenkin kohdalla tämä voi herättää esiin syviä pelkotiloja, koska kyse on nyt jostain sellaisesta voimasta, sellaisesta elämämme perusasiasta, joka on tähän mennessä aina vienyt meitä elämässämme eteenpäin. Ja tämä asia otetaan nyt pois. Se jollain tavoin lähtee elämästämme pois. Mutta se, odotas miten päin, se, että se irtaantuu, niin vaikka se näennäisesti voisi näyttää, että se on erillinen, että me joudutaan erilleen jostain meille tärkeästä asiasta, niin kuin näette, niin minulla on silti käsissäni 2 sitriiniä. Tämä on silti sitriini, vaikka se lähti irti. Ja tämä toinen kivi on myös silti sitriini, vaikka se jäi ilman tätä omaa pientä osaansa. Joten mitään ei todellisuudessa häviä omasta elämästämme. Me emme todellisuudessa menetä mitään, vaan ainoastaan jokin asia irrotetaan meistä tällä hetkellä, jotta meille tulisi mahdollisuus kellua elämän mukana eteenpäin, koska joskus se itse elämään luottaminen on meille niin haasteellista. Meidät on opetettu luomaan, rakentamaan omaa elämäämme eteenpäin. Meidät on luotu tavoittelemaan tietynlaisia päämääriä. Ja olen tainnut useammankin kerran tuoda esiin tämän, että välttämättä me ihmisinä tässä ihmiskehossa, me emme välttämättä aina tiedä, mikä meille itsellemme olisi se paras vaihtoehto. Ja tämän vuoksi sitriini nyt tässä kesäkuussa halusi luovuttaa peräsimensä, jotta sinä voisit hetken aikaa kellua, jotta sinä osaisit antautua elämän virtaan, koska sinulla ei ole mitään muitakaan mahdollisuuksia toimia. Sinä et voi lähteä tuolta veneestä yhtään mihinkään, koska sinä et jaksaisi uida johonkin niin kauas, mitä et edes vielä horisontissa näe. Sinä ymmärrät sen, että
sinä et voi nyt lähteä tuosta veneestä, jossa sinä olet. Mutta sinulla ei myöskään ole nyt sitten sitä moottoria, joka veisi sinua eteenpäin, eikä sitä peräsintä, joka ohjaa sinun suuntaasi eteenpäin. Et voi muuta kuin vain antautua, ja sen antautumisen myötä alat ehkä oivaltamaan, mitä kaikkea ihanaa juuri tuossa tilanteessa on. Se ihana kesäinen ilma siinä ympärillä, ihana lempeä veden liplatus, aurinkoinen keli, ihanat puutapilvet, ei minkäänlaista häiriötä ympärillä. Ehkä muutamia lokkeja saattaa jossain pyrähdellä ympärilläsi tai yläpuolellasi. Mutta tavallaan sinulle mahdollistetaan nyt hieman kuin, en voi sanoa väkisin, koska se jokin irtautuu, se jokin, joka on vienyt sinua tähän mennessä eteenpäin, niin se meno sanotaan moottori otetaan pois sinun menopelistäsi. Eikä sinulla ole airoja, joilla mennä eteenpäin. Joten tavallaan tämä kesäkuu tavalla tai toisella tulee antamaan sinulle mahdollisuuden erilaisten elämäntilanteiden ja erilaisten kohtaamisten kautta antautua tälle hetkelle. Ja ainut asia, mitä sinä voit tehdä, on vain seurata, mihin suuntaan nuo aallot sinua kuljettavat. Sinä olet hieman kuin nyt liimautuneena tuonne veneeseen kiinni sisään. Sinä et voi lähteä sieltä mihinkään. Ainut asia, mitä sinä voit tehdä, niin on antautua ja oppia nauttimaan tuosta hetkestä ja siitä hetkessä olemisesta ehkä oivaltaa, miten valtavan ihanaa onkin olla. Sinun ei tarvitse olla koko ajan ohjaimissa ja koko ajan katsoa, että missä siellä horisontissa se maa siintää ja miten minä osaan ohjata itseni tuonne maaperälle. Joo. Tässä oli niinku ehkä nämä kesäkuun kolme pääteemaa, eli se runsaus, joka kumpuaa omasta sydämestämme esiin, se oman ihanan sädehtivän olemuksemme oivaltaminen, kuin myös sitten se aitouden, siitäkin tuli muuten vielä kerran sanon tähän aitouteen liittyen. Sitriinihan on yksi sellainen kivi, jota hyvin usein värjätään, eli tämmöinen aito sitriini on hyvin vaikea löytää. Sitä harvoin pääsee löytämään kivikaupoista. Usein tarjolla saattaa olla vain värjättyjä sitriinejä. Ja jo itsellään tämä kiven symboliikka siis tuo esiin sen, että maailmassa on olemassa niitä aitoja sitriinejä. Ne, jotka ovat kasvaneet ja rakentuneet miljoonia vuosia tuolla meidän maaperässä. Ja sitten meillä on olemassa tämmöisiä ihmiskäsin tehtyjä sitriinejä, jotka värjätään ja painetuotetaan niin, että saadaan siihen tämä sitriinin väri. Ja tämän vuoksi tärkeää, tai olemme semmoisen tärkeän, tuli vähän auringon tieto pois. Tämän vuoksi niin kun olemme kesäkuussa tällaisen tärkeän oppikoulun äärellä, että oppisimme tunnistamaan ne aidot asiat, jotka tuottaisivat sitä aitoa iloa sinne meidän sydämeen. Ja kolmas asia sitten tämä tietynlainen venesymboli.
se, että olemme nyt jossain isolla vesistöllä, pienessä veneessä, jossa ei ole airoja, jossa on ollut ainoastaan tämmöinen moottoriperäsin, joka on nyt irronnut ja uponnut. Ja sinulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin kellua nyt tuonne veneen sisällä eteenpäin tai veneen matkassa eteenpäin. Ja ainoastaan vaan antautua ja luottaa siihen, että aallot vievät sinua juuri oikeaan suuntaan. Ja samalla kun antaudut tälle kaikelle, kaikille sille, mihin sinä et voi nyt vaikuttaa, niin yhtäkkiä saatat havaitakin, miten ihanaa oma elämäsi on. Toivon mukaan osasin antaa nämä kesäkuun symboliikat tarpeeksi selkeästi esiin. Kiitos Reija, ihanaa Mariana. Nyt tässä oli nämä kesäkuun viestit ja kesäkuun energiat ja jos teille tulee mieleen jotain, mitä haluaisitte tuoda esiin tai omia kokemuksianne, oletteko mahdollisesti saaneet jotain viitteitä tällaisista asioista. Ja voitte laittaa tähän kommentteja, olen tässä nyt saatavilla vielä, jos haluatte kysyä tai keskustella minun kanssa erilaisista asioista. Ja voisin tosiaan hieman raottaa vielä aloittamaani teemaa tuossa sydämen saaka -konseptista ja siitä oivalluksesta, jonka itse tein tuossa toukokuun aikana, eli sain itselleni uuden tällaisen fyysisen kokemuksen energioista. Voidaan sanoa, että kiitos. Voidaan sanoa, että se energiatyöskentely, mitä olen tähän mennessä tehnyt itseni kanssa, omia energioita tunnustelen, omia energioitani tasapainotellen, se mihin olen ohjannut ihmisiä myös tuon sydämen saakan ensimmäisen koulutuksen myötä, niin toukokuussa sain tämmöisen hyvin perustavanlaatuisen vahvistuksen siitä oman sydämen saakka symbolinin merkityksestä ja siitä, että mitä oikeastaan olenkaan tuomassa esiin tuon oman konseptini myötä. Ja voin tässä vaiheessa jo sanoa, että tämä oman energiasi tunnistaminen on todellakin vain harjoittelua, niin kuin sanoin silloin aikaisemminkin, ja olen monesti sanonut noiden koulutustenkin aikana, että olen puhunut koko ajan harjoittelusta, omien energioiden tunnistamisen harjoittelusta, oman itsemme tasapainottamisen harjoittelusta, omien mielikuviemme ymmärtämisen harjoittelusta, oman kehomme kuuntelun harjoittelusta, koska tämä harjoittelu on viemässä meitä kohti jotain paljon, paljon, paljon suurempaa, jotain sellaista, johon olen nyt ymmärtänyt, että sydämen saaka on hieman kuin askelmat eteenpäin. Ja jos olen aikaisemmin sanonut, että sydämen saakan koulutuksiin voi hypätä mihin tahansa niistä mukaan, niin nyt suosittelen, että aloitatte tuosta ensimmäisestä koulutuksesta, koska nyt ymmärrän, että jokaisella näillä symbolilla on oma paikkansa, miten on tarkoitus, ne on tarkoitus oivaltaa oikeassa järjestyksessä, jotta voisimme saavuttaa jotain sellaista, mitä hyvin, hyvin harvat ihmiset pääsee kokemaan elämänsä aikana. Tiina laittaa, että kiitos, todella viitteitä on jo tullut.
ne liittyvät ihmissuhteeseen ja kiinnostavaan taidekoulutukseen. Kerroit taas jotain suoraan elämässäni. Kyllä. Se on ihanaa, että pääsen kanavoimaan näin selkeästi viestejä eteenpäin ja antamaan tällaisia niin kuin osuvia symboleja, tarinoita, jotta teidän on helpompi oivaltaa, millaisissa energioissa menemme eteenpäin. Mutta tosiaan tästä sydämen saakassa tulen sitten erikseen vielä kertomaan hieman myöhemmin lisää, ja voi ollakin, että joudun hieman vielä itsekin pohtimaan nyt tätä asiaa, koska sain niin valtavan vahvistuksen tälle omalle konseptilleni, että minä vähän hieman kuin häkellyin itsekin siitä, mitä olen oikeastaan luonut esiin. Ja jos et ole vielä kuunnellut edellistä live-lähetystäni, jossa puhun luovuuden kanavasta, niin siellä selitän paremmin tämän, miten joskus saatamme luoda esiin asioita, joita emme täysin ymmärrä siinä hetkessä, kun luomme ne, vaan meille saattaa tulla se oivallus siitä oman luovuutemme tuotoksen tärkeydestä paljon, paljon myöhemmin. Mutta vielä haluan tähän loppuun mainita nuo piirustukseni. Ei ole taaskaan niitä tässä vieressä. No, omat piirustukseni laitan vaikka uutiskirjeeseen mukaan yhden niistä esille. Toivon mukaan pääsisin tekemään jo osan niistä ensi viikolle tarjolle, eli tulen tekemään tällaisia piirrettyjä kanavointeja, jossa tulee olemaan eläinmaailmaa, kivimaailmaa ja kaikkia mahdollista muuta symboliikkaa, mitä sinne ikinä päätyykään. Ja nämä tulevat olemaan tällaisia samanlaisia videokanavointeja, eli kuunneltavia ja katseltavia kanavointeja ja hyvin tällaisia yleisiä kanavointeja. Katsotaan, pääsenkö vielä. Hyvin tämmöisiä yleisiä kanavointeja. Ja näiden kanavointien tarkoitus on toimia hieman kuin tarotkortteina tai pieninä opetuksina erilaisista asioista. Ja haluaisinkin, että sitten kun ne tulevat sinne verkkokauppaan saataville, niin katsoisit rauhassa noita eri vaihtoehtoja, eri kuvia, joita siellä on tarjolla. Hankkisitte itsellenne ainoastaan sen, joka juuri nyt tässä hetkessä resonoi teille kaikista parhaiten. Koska nuo erilaiset kanavoinnit tulevat jäämään tuonne sivuilleni joka tapauksessa, niin sitten kun palaat yhä uudestaan ja yhä uudestaan tuonne verkkokauppaan, niin katsomaan, että mitä sinne on tullut lisää, niin silloin pääset näkemään, jos jokin aikaisempi kuva, jota aikaisemmin tuumasit, niin josko se olisi nyt sitten sellainen, joka juuri tuolla hetkellä innostaisi sen ensimmäisen ostoksen jälkeen. Niin tämä on nyt tämmöinen uusi pieni oman harrastukseni pohjalta luotu tuote, ja haluan näiden myötä tuoda hieman laajemmin esiin asioita, mitä en pysty tuon sydämen saakan raameissa tuomaan esiin, niin tämä piirustusten kautta kanavointi tulee olemaan tämmöinen hieman kuin vapaampi tapa tuoda tätä meidän tietoisuuttamme esiin. Sydämen saakan paloittelen tämmöisiin omiin paloihinsa, ja sydämen saakaan tämmöinen tietynlainen askellus kohti jotain paljon parempaa kuin mitä olemme koskaan osanneet kuvitella. Ja tästä sitten hieman myöhemmin lisään.
Silja laittaa täältä, että kiitos Reija, tätä olen odottanut. Ihana viesti, kiitos. Todella ihana kuulle. Ja tosiaan, jos teille ei tule mieleen nyt just niin tässä hetkessä sitten enää kysyttävää eikä kommentoitavaa, niin voidaan lopetella tämä live-lähetys. Ja tosiaan tämä video katoaa taas hetkeksi täältä, mutta tämä yleensä tulee vuorokauden sisään, eli noin vuorokauden päästä uudestaan saataville, kun YouTube prosessoi sen omaa muotoonsa. Mutta aivan ihanaa, kun olitte matkassa. Aivan ihanaa on päästä tuomaan näitä viestejä teille. Toivon mukaan pystyin antamaan teille vahvistuksia tämänhetkiseen elämäänne. Ja tämä vene-symboliikka ainakin itseäni kiinnostaa todella valtavasti, että miten se tulee toteutumaan omassa elämässäni ja millä tavoin minun itsenikin täytyy antautua elämän vietäväksi. Mutta tästä voimme sitten jutella vaikka heinäkuussa lisää ja katsoa sitten, että millaisiin energioihin me kukin päädyimme kesäkuun aikana. Mutta muistakaa se sydämen aitous. Muistakaa tarkastella nyt niitä eteen tulevia tilanteita, eteen tulevia ihmisiä, mahdollisuuksia ja tutkikaa sieltä sydämenne kautta, että ovatko nuo asiat sellaisia, jotka toisivat sinulle hyvää oloa ja iloa pitkiksi ajoiksi omaan elämääsi mukaan. Tällä hetkellä emme ole etsimässä äkkinäisiä roihahduksia, emmekä nopeasti loppuun palavia liekkejä, vaan olemme etsimässä niitä ikuisia liekkejä omiin elämiimme. Ja ainoastaan se, miten hyvin osaamme tunnistaa nämä tilanteet, niin ainoastaan se mahdollistaa meille ne meidän omat oikeat valinnat. Ja nyt todellakin ei ole kiire. Valintoja ei tarvitse tehdä tämän kuukauden aikana, vaan meidän tarkoitus on ainoastaan antautua sen ihanan veneen vietäväksi, nauttien siitä ihanasta kesäpäivästä. Meidän ei tarvitse tehdä mitään, ja jolloin me emme edes voi tehdä mitään. Joten antaudutaan elämälle ja katsotaan, mihin suuntaan elämä meitä ohjaa. Ihana, kun olitte matkassa ja nähdään taas seuraavan videon myötä. Moikka!